Tänään meillä on luvassa lantion hallintaa parantava harjoite. Siihen sä tarvit välineinä nyt jonkun tolpan, paksu kuminauha ja valinnaisena tasapainon vuoksi pari keppiä. Yes, eli idea tässä, sukelletaan tänne kumpparin sisään ja pistetään se tuohon lantion kohdalle. Ei kylkeen, vaan lonkan eli suoliluun alapuolelle tänne. Se on täällä lonkan tasolla. Ja nyt sitten kävellään tarpeeksi pitkälle tänne, että kumppanissa on vähän vetoa, yrittää viedä sun lantiota vähän tuonne tolpan suuntaan. Ja nyt tehtävä on tällä tolpan puoleisen jalalla, sieltä lonkalla, sivupakaralla työntää ja nostaa tää ulompi lonkka ylemmäs. Ja sitten täällä yhden jalan seisontaan pidetään se lonkka siellä töissä. Ja tätä voi tehdä vaikka ensimmäiset viikon 2 silleen, että 30-45 sekkaa. Jos tämä muuttuu helpoksi, voit lähteä tekemään täältä minikyykähdyksiä, mutta tarkkaile edelleen, että sun ulompi lonkka pysyy täällä ylempänä ja kontrolloituu pientä liikettä sieltä. Jos tässä tasapaino tulee ongelmaksi, niin sitä varten meillä on nämä kepit. Otetaan sieltä vähän tukea, että tämä ei ole tasapainoharjoitus, tämä on nyt sitä lonkan hallintaa, vaan pakaran aktivointia siellä. Niin kepit mukaan ja sama homma.